Yes, yes sir, yes sir, yes sir, woo! Hyvää joulua kaikille katsojille, nimittäin se on nyt se päivä, 24. päivä, olemme selvinneet tänne asti, moni oli ihan varma siitä, että tämä päivä ei koskaan saapuisi, mutta he olivat väärässä, se on 24.12.2023 ja jouluaatto, ja näin ollen myös Videobookin joulukalenterin vihoviimeinen jakso tältä vuodelta sitten. Taisi olla viime vuonna mulla, kun oli joulukalenteri, taisi olla yksi ylimääräinen jakso vielä sitten, mutta tänä vuonna ei ole. Sen voi kertoa, että viime jaksossa oli sitten tämä herkkupallero Videotimelta Kosto aamun koitteessa, jonka pistän arpajaispalkintoon, koska tämä löytyy jo hyllystä, tämä mielenkiintoiselta vaikuttava spagetti western, jota siis en ole koskaan nähnyt, mutta nyt mennään itse ensimmäiseen, tai siis ensimmäiseen, viimeiseen joulukalenterin luukkuun. Ja nyt haluan nyt vielä kiittää jälleen kerran isosti Jyri sieltä katsomosta, joka lahjoitti tämän boksin kyllä ja mahdollisti tämän joulukalenterin, joten isot aplodit sinne Jyrille. Tää on ollut hienoa unboxailla ja tämmönen vähän tavallisuudesta poikkeava unboxaus. Mitä helvettiä täällä voi olla? Tää on ainakin tavallisuudesta poikkeava joulukalenterin luukku, voi pörkele, 24. luukku. Tää on tuplasti painavampi kuin isokoppainen VHS ja melkein tuplasti niin isokin. Mitä ihmettä tämä voi olla? Pukki sai eilenkin jo niin saakelisti Henkmeisterin paketista kovia paketteja, niin tää vielä varmasti kruunaa kyllä kaiken sitten. Ai, mitä täällä voi olla? Mä arvaan, mitä täällä voi olla. Täällä voi olla Magnum 44. Vildy Magnum siitä Deathwish 3, mitä Bronsoni ammuskelee. Ei vaikka, en tiedä. Okei, nyt avataan tämä tällään silmät kiinni oikein ja jännitetään trumpujen pärinää nyt sit oikein. Mitä? Steven Spielberg Collection Blu-rayn, Steven Spielberg, herran jumala mikä paketti. Herran jestas, herra mun vereni. Steven Spielberg Duel Sugarland Express Jaws 1941 ET Always Jurassic Park Lost World Jurassic Park. Tässä on helvetisti leffoja kyllä ja sairaan siisti paketti kyllä, man kaude. Kyllä nyt kelpaa. Ja Dueli on kyllä helvetin hyvä leffa, jos ei joku on nähnyt sitä, että niin kun yksinkertainen idea, TV-elokuva, voisi kuvitella, että ihan paskaa, mutta ei oo, siis oikeesti loistava elokuva. Dueli mulla taitaa olla vaan DVD-nä kyllä tossa, mutta tämähän on asiallinen päivitys sitten. Tiedän kyllä, että Duelista on tullut jo 4K Ultra HD, mutta joo, kattokaa, siellä on toi DVD. Tää on tämmönen kirjamallinen, eli tässä on tämmönen tyylikkäästi taitettu kyllä tää aukeama tässä. Oi, sitten Jaws. Tämähän löytyy kyllä 4K Ultra HD:nä, mutta ei kai Jaws'ia liikaa voi olla kyllä. Voi mahdoton kyllä. En ois ikinä arvannut tämmöstä. Sitten on seuraavaksi 1941. Elokuvista en ihan kauheasti välittänyt, mutta ehkä tää pitää katsoa uudestaan. Katteltiin sitä Future-filmin käppäiseltä DVD:ltä. Kuvanlaatu oli kyllä tosi paska. Että niinku sekin varmaan jätti varmaan vähän paskan maun suuhun, mutta niinku ei mitenkään kamala erikoinen komedia kyllä, vaikka tässä on James Belushi ja kaikkea kyllä, mutta niinku kuitenkin. Sitten seuraavaksi on tietysti 82 vuoden ET, mitä mulla muuten ei hyllystä löydy ollenkaan, koska ET nyt on vähän mitä se nyt on, vähän lastenfilmi, mutta ihan ok sellaisena mitä se on, ja UFO-filmit on aina kyllä hyviä, ja tässähän, mä en tiedä, onko tässä se versio, se taitaa olla se 2001 vuoden se CGI-nä niitä CGI-kohtauksia sisällään pitävä versio, niin se ei taida olla Blu-rayllä enää ollenkaan kyllä. Tai siis ei tuotu Blu-rayn, että ne oli ekstroina sitten ne lisäkohtaiset. Mutta mikä tää tämmönen Always on siis? Helvetti, mä en muista, että mä olisin ikinä edes kuullut tämmöteistä. Tässä näyttelee
Mitä? Holly Hunter, Richard Dreyfuss ja John Goodman. Okei. Okay. It's a story about life and love. After sacrificing himself to save a friend, a daredevil firefighting pilot returns to Earth to keep his surviving girlfriend to move on. Holly Hunter. Huh. Eli joku tyyppi ilmeisesti tuon puolesta tulee sitten palaa jotain suojelee. Okei. Okay. Nice. Pistäkää kommenttia, jos toi kannattaa katsella. No, Jurassic Park nyt varmaankaan ei mitään esittelyä kaipaa. Kaikki on nähnyt Jurassic Parkin, ja se on mitä se on. Hieno viihdeelokuva kyllä. Siinä on Jurassic Park, ja sitten on oimaan kautta Lost World, Jurassic Parkin jatko-osa. No, sanotaan näin nätisti, että siinä on hetkensä, mutta näin niin kuin yhteenlaskettuna niin ei kamala hyvä elokuva. Näin löytyy muuten Jurassic Park 1, 2, 3 löytyy mulla muuten 4K. Sitten on tämmönen loppuaikema, missä sanotaan, että when I grow up, I still want to be a director. Siinä on mahtava boksi, mutta ei siinä vielä kaikki. Tässä on vielä tämmönen buklettikin vielä sitten, missä ilmeisesti keskustellaan sitten lisääkin Steven Spielbergille. Harmi mulla ei sitä unboxauskameraa nyt tässä päällä, mutta niinku tällä voi näyttää nopeasti. Siinä kamera pysyy kyllä tällä miehellä kädessä ja muutenkin siellä duelista juttua ja lisää duelista juttua ja olisiko siellä Jossissa sitten seuraavalla aukeamalla sitten ja vähän storyboardia Jossista, joka oli aika hankala tuotanto. Ja 1941, eikö tämäkin ole hirveän vaikea tuotanto ja ylitti budjetti moninkertaisesti, tai no ei moninkertaisesti, mutta niin kuin reilusti ylitty. Ja ei ollut mikään siis kriitikkojen suosima, mutta vaikka yleisö vissiin upposi ihan hyvin kyllä. Joo. Sitten ETstä vähän juttua. Mitä kaikkea mallinnoksia siitä E.T. naamavärkistä sitten, joo, siellä E.T. phone home, man, E.T. phone the fucking home, man, where the fuck is the home at, yo, always, joo, tää kyllä jäi vähän mieleen kyllä tää always, että niinku, musta tuntuu, että mä en ikinä edes kuullut tommosesta elokuvasta, miten tää voi olla mahdollista, ja Jurassic Parkista, ja varmaankin sitten vielä loppukaneetiksi Jurassic Park 2. Uudet filmivalinnat kyllä tässä, että niin miksei vaikka Schindler listi ennemmin kuin Jurassic Park 2, en tiedä. Siinä semmonen boksi, ihan mahtavaa boksi, siis niin kuin olen oikeesti niin kuin vilpittömästi iloinen tästä ja siis niin kuin kyllä siis mä pistän tän omaan hyllyyn, koska tää on niin hieno boksi, että niin kuin tää ansaitsee kyllä niin kuin paikkaansa omassa hyllyssä, että tätä voisitte siellä fiilistellä sitten. Tää on vähän samantyylinen mallina kuin toi Dark Knight Rising -boksi, jonka sain muutama vuosi sitten lahjoituksena kanssa. Et sekin on pysynyt hyllyssä kyllä. Kyllä, että niinku nää on hienoja. Kyllä nää on hienoja kyllä. Ja tämmöset lahjaboksit sitten. Jyri perkelee! Kiitoksia joulukalenteri lahjoituksesta. Tää on ollut mahtava niinku reissu kyllä tämä joulukalenteri unboxaus kyllä. Ja toivottavasti ainakin osa tästä nautinnosta on välittynyt myös sinne kotikatsomoihin sitten. Katsotaan sitten ensi vuonna, tuleeko ensi vuonna joulukalenteria. En voi vielä tässä vaiheessa sanoa, kyllä nämä on vähän tällä. Kyllä nämä on vähän tässä on vähän tekemistä, kun näitä nauhoittelee 24 videoa, että niin kuin se on periaatteessa niin kuin saman verran videoita, mitä mä oon varmaan enemmän videoita, mitä mä oon koko syksyn aikana tehnyt sitten, että niin kuin, kyllä se on yhdellä kertaa. Tosin mä nauhoitan näitä sillä lailla, että niin kuin mä teen ne sille, että mä pystyn pistämään rekille vaan, ja se on sitten, kun mä painan stoppia, niin se on sillä valmis, että mä en niinku ala näitä editoimaan. Siis se olisi jo liikaa duunia, jos tätä pitäisi vielä editoida sitten, ainakin tämän yhden miehen tuotantotiimille sitten kyllä. Mutta mitä mä nyt tässä jaarittelen tämmöisistä? Ei mitään. Minä toivotan oikein hyvää joulua kaikille katsojille, kaikille kanavan tilaajille, kaikille kanavan ui tukia ja supersäkki jäsenille, ja todellakin on iloinen siitä, että olette siellä, ja näillä mennään sitten kohti ensi vuotta, että sitä ennen otetaan tässä vähän uuden vuoden live, ynnätään vähän vuoden tapahtumia kaikkea ja näin poispäin. Tässä vielä riittää ohjelmistoa kyllä, mutta toivon sydämeni pohjasta teille, videopukki toivoo teille oikein hyvää joulua ja rauhallisia juhlapyhiä kyllä näin. Pitäkää
itsestänne ja toisistanne kiinni ja huolta ja näin poispäin, mitä jouluna yleensä ainakin pitäisi tehdä. Ja jos olet yksinäinen, niin ei se mitään. Ota lämpö sydämeesi, sytytä kynttilää ja katso vaikka seuraavaa videoa tästä sitten YouTubesta, kyllä näin. Ei se mitään. Noniin, hyvää päivän joulun aaton jatkoa teille kaikille ja palataan asiaan. Se on oikein paljon morjestuksia sitten. Moi! Ai saatana, se kaatuu, perkele, se käy päälle, se laatikko käy päälle, perkele.